No minä tässä hei. Tänään tehdään nakkisushi. No mikä siis on nakkisushi? Varmasti ensimmäisenä tulee kaikille mieleen Kouvolan nakkisushi, jotka yrittää pelata vähän jalkapalloa. Todellisuudessa kyse on jostain vieläkin sykemmästä. Se oli jo Stalin aikoinaan, kun yritti luoda sika-ihmis-hybridiarmeijan. Tarkoituksena oli saada sotilaita, joilla olisi sekä sikojen että ihmisten hyvät puolet. No, tämä sian ja ihmisen yhdistelmä tiedettävästi epäonnistui, mutta nakkisusissa on kyse vähän samankaltaisesta ilmiöstä. Elikkä tungetaan porsannakki sinne, minne se ei todellakaan kuulu. Pitemmittä puhetta, lähdetään yhdistämään suomalaista nakkia ja japanilaista ruokakulttuuria. Eli sitten aloitetaan riisistä. Tähän homma käytetään jasmiiniriisiä. Voi ostaa myös kaupassa myytävää susiriisiä, jos haluaa maksaa samasta tavarasta vähän ekstraa. Suosittelen auttamaan köyhiä kauppiaita, kun heidän pala pirkasta on kumminkin niin kovin pieni. Huuhtele riisit kylmällä vedellä. Tällä tavalla riisistä saadaan ylimääräinen terkkyys pois. Iske riisi kattilaan kiehumaan 10 minuutiksi. Kun riisi on kiehunut, anna riisin jäähtyä rauhassa. Laita vaikka se jääkaappi sitten jäähtymään, kun ei ole enää superkuuma. Tässä välissä meillä on aikaa valmistella muut komponentit. Eli seuraavaksi valmistetaan sitten inkiväärilastu. Aloitetaan kuorimalla inkivääri kas näin. Kuorittuna se näyttää tältä. Sitten kuoritaan toinen. Nyt niitä on 2. Ja kolmas. No, siinä ne on. Siivutan ne ohuen ohuiksi siivuiksi. Siivut laitetaan muovirasiaan ja perään tulee valkoviinietikkaa, suolaa ja sokeria. Määrät voit keksiä päästäsi taikka katsoa reseptistä. Millään ei ole mitään merkitystä ja elämä on tyhjää. Ravista voimakkaasti ja laita siivut jääkaappiin maustumaan siihen saakka, kun niitä tarvitaan. Ja sitten naki. Nakeille ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Suolakurku voi siivuttaa valmiiksi. Kaikki alkaakin olla valmista susin kasaamista varten, joten sillä välin kun riisi jäähtyy, voidaan vielä käydä resepti läpi. No niin, sitten ei muuta kuin kasaamaan susi. Otetaan levämatto esiin. Tähän sopiikin mainiosti muistisääntö. Kuiva matto, kostea sormi. Ota vaikka pieneen kippoon kylmää vettä viedä, jossa voit kostuttaa sormia samalla kun levität riisiä matolla. Vähän samalla tavalla kuin lihapulia pyörittelisi, niin se sitten tarttuu ikävästi sormi, jos on ihan kuivat sormet. Ja muista pestä kädet kunnolla ennen kuin alat hommia. Ei likaisilla sormilla riisiin. Kun olet levittänyt riisin ohueksi kerrokseksi, voit asetella täytteet. Kas näin. Sitten voidaan kärjestää susipötkö valmiiksi. Rullat säilyvät jääkaapissa, kunnes olet valmis ruokailemaan. Inkivääriä. Soijaa siitä niin pienelle kipolle, mistä sitä on näppärä dippailla.
ja sitten wasabia. Se on semmonen aivan mahtava, upea annos kerrassa. Mutta miltä tämä sitten maistuu? No lyhyesti sanottuna oikein hyvältä. Wasabi sopii nakin kanssa yllättävän hyvin yhteen ja on paljon halvempaa kuin kala tai rapu, jota susissa yleensä käytetään. Kokeilemisen arvoinen ruoka, mutta ei mitään mieltä räjäyttävää. Resepti on myös helppo muunnella makujensa mukaan. Esimerkiksi wasabin tilalle voi laittaa vaikka sinappia, jos ei wasabista välitä. Ja riisin tilalle voi laittaa vaikka perunamuusia. Kylmää perunamuusia levän väliin, niin ollaankin jo aika kaukana susista siinä kohtaa. Arvosanaksi reseptille annan 4 tähteä. Se on 1 tähti enemmän kuin 3 tähden jalulla, mikä sopii muuten hyvin palanpainikkeeksi kyseisen ruoan kanssa. No, tässä oli tämänkertainen Hardcock-jakso, ja jos tulee mieleen jotain, mitä haluaisit, että teen seuraavalla kerralla, niin jättäkää kommentteja alas tuohon alapuolelle sitten kommenttiosioon.